No niin. Tervetuloa nyt rankkaat katsojat tänne. Ajattelin tämä aloittaa. Nyt on maanantai, toinen pääsiäispäivä ja tämän rillikauden avajaiset nyt sitten. Se oli tää. Kyllä talvi nyt ohi, nyt on 15 astetta lupailu koko viikoksi tänne Poriin. Mennyt tietysti tämä Meriporissa on vähän viileämpi, mutta kyllä tämä nyt mukava lämmintä on. Niin sytytetään toi makkaranpaisto tuli. Kyllä minä marraskuussa ajattelin, että mikä ihme tämän talven saa menemään. Muistan tässä, kun marraskuussa ajattelin. No sitten ajattelin, että no jouluna on se uuden vuoden päivä. Itsenäisyyspäivä. Sitten on Anne syntymäpäivä. Sitten on joulu. Sitten on uuden vuoden. Se menee äkkiä. No kyllä se äkkiä meni. Se tammi-helmikuu oli sitten pitkiä. Pitkä oli se aika. No nyt on sitten jo pääsiäinen alkaa kohta ollut taputettu. Ja oikein kiva juttu. Että päästään niinku tähän. Nää on parhaita ilmoja vuodessa. Vanhakin jaksaa vähän liikkuu koen. Ei ole sitä kuumuutta. 15 astetta olisi päivisin ihan sopiva. Ja sitten yöllä kun nukkuu, niin jos haluaisi vähän virkistävää ilman, niin yöt on sen verran viileet, että ikkunasta tulee mukava raikasta sitten. Saat nukuttua hyvin. Hyviä se syttyy. Laitakin tällä kertaa en noilla tikuilla paista makkaraa, vaan sitten tuossa on tällainen pöytä tässä. Tähän voi laittaa makkaraa. Itse asiassa voi laittaa hyvin jo valmiiksi. Täällähän me on. Anne ei sano, hän syö vaan yhden makkaran, hän ei enää pääsyä. No. Mä laitan itselle kaksi ja Annelle sitten yhden. Tuosta noin, tämän pyöräyttää vähän tuon päälle sitten, kun antaa nyt palaa jonkun. Tällaista. Tämä on nyt tämä rillikausi. Ei nää naisia vielä, kun ne kohta haistaa sau. Ei voi marja tulla. Pistetään nyt poikki, me katsotaan sitten. Hyviä, ne näkee tulikin tähän. Kun mä joudun ihan tää ummakosta laittamaan tää ihan nurkassa tää kamera, niin mä en näe tätä tähdätä. Niin sitten laitoin. Suurin piirtein, että pitäisi kuvaa tulla. Se voi heittää tuohon hiilaan. Ja kato vaikka tähän laittaa. Niin, sitä just. Mä ostin semmoisen hiiliteräspannun, niin Aha, joo. Se kestää varmaan ydinlapauksenkin. Niin joo. Kyllä. Ei mitään. Kiva oli jutella. Kyllä, joo ja joo. Hyvät makkarat. Tässä nähdään. Kyllä. Joo. Kävi uusi naapuri. Brunus 75. Kovalla peellä. Brunus 75. Ja hän tekee kanssa videoita. Ja hän on kokkikouluja käynyt. Nyt menee vielä jatkamaan sitten kokkikouluja. Hän halusi täällä tehdä lettuja paistaa ja videoita tehdä siitä. Tämähän oli oikein mielenkiintoinen tapaaminen. Niin kuin näette, mä käänsin tänne nyt sitten nämä makkarat tähän.
Niin, että just sitä ajattelin tuossa, että jos tuosta puumäärästäkin, niin jos on se hyötysuhde samalla kuin jossain voimalaitoksissa, 90-99%, niin kyllä siellä 10 kilon kinkun paistaisi noilla tuolla puumäärällä. No, nyt on 3 pientä rillimakkaraa. Ei niin sillä lailla energiatalouden mitään homma kyllä ole. Sitten mulle ei jää muuta kuin tuossa. Olipa kiva juttu tarkkia tuon miehen kanssa. Uusi asukas. Niin tota noin, niin miehen kanssa käätelen noita ja sitten tota noin, niin olko ovia, miten siitä kuumenee. Palataan sitten taas asiaan. Mistä minä painan? Se on tuo ylimmäinen nappi. No niin. Kyllä minä nyt sen päätöksen tein, että en mä viiti tänne jäädä syömään tätä. Mene Anne kanssa yössä. Tää on jännittävä homma, miten mä sanoin, että tuli kuumat makkarat tähän voljoon. Katsotaan, olisiko se ihan kuumaa, polttaa. Polttaako tässä itsensä? Ei palannut paljon. Otetaan nyt, jätetään noin, jos tarvitaan vielä. Se voljon läpi menee se lämpö kuitenkin. Näin, paketti on tehty. Otamme sen mukaan. Ja videokin sitten tehty. Täältä se alkoi meidän kesä sitten. Kiitos kaikille katsojille taas tästäkin videosta. Vilhelmina. Atria valmistamaan tein ja se on meistä kaikkein paras makkara ja myös sitten saadaankin siitä sponsorirahaa täältä Atrialta, niin 10 000 euroja ihan tulee silkkaa seteleitä sitten pankkitilille, kun mainostetaan tätä Vilhelmiä. Totta se on, en toki valehtelisi. Laitetaan pyörryksi. Kiitos.